Jaha, morjesta vaan, se olisi päivä kakkonen täällä Kuusamossa ja nyt muuten tuulee, huhu. Keli on sillä lailla paranemaan päin, eli aika lailla pilvetön taivas, aurinko paistaa ja kenties tänään otetaan täältä KTM alas. Nyt varmaan saatatte kuullakin äänestä, eli mulla on tää 690 SMC kyydissä. Todennäköisesti käydään taas vähän patikoimassa tänään semmonen 5-6-7 kilsaa ja iltapäivällä sitten voisi käydä ajamassa, kun olisi vähän enemmän lämpöä ja kenties tuo tuuli olisi vähän hiljentynyt. Eli lämmintä täällä on tällä hetkellä semmoinen 3-4-5 astetta, niin kyllä se siitä vähän nousee iltapäiväksi. Toki täällä pohjoisessa kun on, niin aika nopeastikin voi keli vaihtua, niin sinne mielessä nyt kannattaa lähteä ajamaan, kun aurinko paistaa, mutta toki toi tuuli on niin kova kyllä, että se vähän haittaa tota motskaritouhua. Mut katsotaan mitä keksitään, annetaan nyt Kotarin toistaiseksi olla täällä pakussa ja mä otan sen jossain kohdin alas ja sitten lähdetään kuvailemaan ajovideota. Sitten tulee varmaan pääkanavallekin pätkää, mutta todennäköisesti nyt seuraavaksi syödään vaan aamupalaa ja lähdetään taas jälleen kerran patikoimaan. Mutta en tiedä, katsotaan mitä tää päivä tuo tullessaan. Aha, eksyttiin jälleen kerran metsää, mutta ei ole ihan varma, että meneekö oikeita reittiä, niin jänskettää vähän, mutta ei kai siinä. Keli on tänään kyllä tosi mahtava tähän touhuun. Toki eilen sato vettä aika paljon, niin tää on paikoitelle vähän tämmöstä muussia polku, mutta ei se nyt haittaa. Aikamoista ylämäkeä tää tottakai on, mutta toivottavasti siellä huipulla olisi sitten makeat maisemat, jos siis löydetään sinne asti. Ollaan tultu nyt meidän elämien risteyskohtaan, eli täytyis nyt päättää, että kumpaan suuntaan tästä lähdetään menemään. Eli kartan mukaan reitti on 5,3 kilsaa, nyt me ollaan tuolla, niin meidän pitäisi kävellä vielä pitkä pätkä tonne. Siellä pitää taukoa ja sitten takaisin. En tiedä miten kamera näkyy, mutta se nyppylä on tuolla silmämääräisesti ainakin hyvin kaukana. Eli mennään tällä. Ei kai siinä muu auta kuin lähteä käppäilemään. Löydettiin kuulkaas pieni suo täältä. Ja ei ajateltu, että täällä on ihan tällaista. Ja sori, nyt taitaa aika pahasti tuulla, mutta pitäis päästä tästä vielä toi 50 metriä tonne metsän suojaan, niin sitten ei enää kastus kengät. Vaikka vähän koreteksi onkin jalassa, mutta ei ajateltu, että täällä on ihan tällaista suota löytynyt täältä ylhäältä. Selvittiin kuulkaas sieltä pienestä suosta poies ja täytyisi varovasti pomppia täällä, eli kun meillä on vaan tämmöset niinku tennarit, lenkkarit jalassa, niin ajateltu, että tää on ollut ihan näin huonossa kunnossa tää reitti. Mutta kyllä tästä selvitää. Vaelluskengät olisi kova sana, mutta jos kerran vuodessa käy vähän seikkailemassa, niin on ne vähälle käytöllä ainakin jäis. Huh, meinaa mennä senat seurtuja. Mitä? Menee senat sakasi, eli mä katkaisen nyt kameran tältä erää. Huhhuh. Näissä maisemissa kelpaa kyllä tarpoa täällä, eli ollaan kohta määrän päässä täällä tunturin huipulla. Ja kyllä täällä niinku aukeaa semmonen maisema, että morjes. Ihan kunnon Lappimaisemaa näin niinku Pohjois-Pohjanmaalla. Kyllä kannatti kaaputa tänne. On kyllä aika mahtavaa. Suhina täällä käy, aika kova tuuli, mutta on kyllä aivan mieletön syyskuunen päivä täällä. Huhu. Sielu lepää kyllä tällaisissa maisemissa, että tuuli täällä käy, mutta se kuuluu asiaan. Ai että. Tuolla näkyy tosiaan toi Rukatunturin se laskettelukeskus. Siihen suuntaan oltais tästä nyt seuraavaksi lähdössä. Täällä ollaan nyt aika lailla vauhdikkaasti tultu alas tuolta huipulta. Täällä on oikein mukava tämmönen leveä polku ja nyt on tullut jopa vähän ihmisiäkin vastaan, että kyllä niitäkin täällä liikkuu, vaikka varsinaisesti mikään sesonkin ei nyt olekaan. Jaas, selvittiin metsän siimeksistä, eli vähän reilu 5 kilsaa, sillä tarvottiin ylös, alas, edes, takas ja välillä oli vähän pientä suota ja tuommoista, mutta selvittiin ja kävelään tästä nyt vaan Rukatunturi ohitte takaisin mökille ja mennään varmaan saunaan ja sitten laitetaan ruokaa ja näin, mutta kyllä keli hemmottelee, oli oikein mukava reitti, että ei mikään ihan mahdottoman vaikea, mutta haastattakin siinä riitti sen verran, että ei käynyt ihan tylsäksi.